Iltapäivää. Mä pidän luennon Hanna Nohynenkin puolesta ja vähän yhdessä on tehty tätä esitystäkin. Meillä on, ajattelin teille näyttää tämmöisen pienen video, joka meillä on nyt kyään pyörimässä neuvoloissa tai tuolla terveysasemilla ja apteekeissa, mutta tekniikka on tässä vähän pettänyt, että ajan puutteen takia. Voitte katsoa sen meidän nettisivulta näiden esitteiden lisäksi, se on sieltä ihan katsottavissa. Vaikka influenssa sanana kuulostaa kovasti flunssalta tai lenssulta, niin se ei ole kuitenkaan flunssa, vaan influenssa kannattaa tautina jo ottaa ihan eri lailla vakavasti. Vaikka influenssakin voi olla tämmöinen ylähengitystie, tulehdus, jota nämä flunssat on, jota aiheuttaa parisataa erilaista virusta ja jota nyt ei pidetä niin kovin vakavana yleensä, ne paranee ihan itsekseen. Ja osa influenssasta myöskin esiintyy ihan oireettomana. Niin tyypillisesti kuitenkin sitten oikein influenssatauti on aika raju. Se nostaa korkean kuumeen ja jäsenpäänsäryt ja tämmöisen hyvin voimakkaan sairauden tunteen, joka kaataa nuoren ja terveenkin ihmisen aika tehokkaasti vuoteeseen muutamaksi päiväksi. Ja sitten toinen tämmöinen tavallisen ihmisen ikävä vaikutus on siitä, että aika usein voi jäädä hyvinkin moneksi viikoksi yskä ja tämmöinen yleisvoinnin huononeminen ja väsymys. Mutta influenssa ei ole pelkästään ylähengitystietulehdus, vaan se virus kyllä menee myös itsessäänkin keuhkoihin ja aiheuttaa siellä omia vaurioitaan. Mutta ennen kaikkea influenssavirus muuttaa sitä hengitysteiden limakalvoa niin, että siihen on helppo bakteerien tarttua. Ja sen takia siihen liittyy paljon korvatulehduksia, keuhkokuumeita, poskiontulehduksia jälkitautina. Ja ei ole ollenkaan harvinaista joutua sairaalaan influenssan vuoksi, varsinkin iäkkäät ihmiset helposti joutuu sairaalaan ja sitten ihan pienet lapset alle vuoden ikäiset lähes yhtä usein suhteessa. Ja teho-osastoilla hoidetaan kymmeniä, joskus satojakin influenssapotilaita vuosittain. Ja semmoinen uhkakuva aina silloin, kun on pahempi epidemia tai ainakin pandemia, onkin juuri se, että teho-osastoilla paikat loppuu, mikä ei nyt Suomesta en ole kuullut, mutta monessa muussa maassa on tapahtunut, että menee aikaa, kun pitää siirtää toisiin kaupunkeihin. Erityisen hankala iäkkäillä on se, kun se yleisvointi on muutenkin vähän semmoinen äärirajoillansa, että pärjääkö kotona, niin aika usein, kun influenssan vuoksi joutuu sairaalaan, niin se ei olekaan niin helppo ensinnäkään ollenkaan palata itsenäiseen elämään, tai sitten alkaa tämmöinen huononemisen kierre. Ja erityisesti sitten semmoiset, joilla on perussairaus, joko immunivastetta huonontava sairaus, joku syöpätauti tai sen hoito, tai sitten ihan muukin sydäntauti, diabetes, keuhkotauti, jota se paitsi altistaa influenssalle, niin se influenssa pahentaa sitä perustautia itsessään niin, että siitä voi tulla ongelmia. Se voi ruveta pahenemaan niin, että kuolemantapauksiakin on 500, joidenkin laskun mukaan jopa 1500 vuodessa, joka jollain lailla liittyy tähän influenssaan. Turussa on oikein tarkkaan tutkittu influenssaa pikkulapsilla. On seurattu lasten flunssia ja otettu joka kerta näyte ja katsottu, mitä sitten näille lapsille tapahtuu hyvin näin huolellisesti. Ja tämä korvatulehdus, joka on tämmöinen tyypillinen bakteerijälkitauti, oli jopa 40% alle 3-vuotiaista influenssapotilaista. Ja kun kaikki alle 13-vuotiaat katsottiin, niin heilläkin 20%, että suuri osa tämän ajan korvatulehduksista, niissä on alun perin takana influenssa. Keuhkokuumeitakin 3% ja sitten vähän isommilla lapsilla korvatulehdusten sijaan näitä poskiontelon tulehduksia. Toisessa turkulaistutkimuksessa on tutkittu lapsia 16 vuotta ja sen alle, jotka on 16 eri influenssakauden aikana joutunut sairaalaan ihan varmistetun influenssan takia. Ja niitä on ollut, tässä näkyy nämä kaksi jo korkeinta huippua on vuodet 1997-1998 ja 2003-2004, jotka molemmat on ollut semmoisia,
semmoisia kausia, jolloin esimerkiksi tässä se virus on muuntunut, jonka takia se koko influenssaepidemia on ollut voimakas, ja eikä rokotekaan tehonnut siihen silloin oikein hyvin, ja se näkyy kyllä näistä lastensairaalahoidoissa. Ja 10% näistä lapsista joutui tehohoitoon, ja 2 kuoli, jotka ei ollut kyllä perusterveitä, mutta esimerkiksi USA:ssa viime kauden aikana, kun 85 kuoli, niin heistä ihan suuri osa on ollut ihan perusterveitäkin, kun ollaan isommissa määrissä. Mutta Turussa on 8–10% tällä alueella ehkä Suomen väestöstä, että jos tämä pitää muuallakin paikkansa, niin 400 lasta on taistellut elämästään teho-osastolla ja on saattanut sitten yli 20 kuolla, jos tästä laskee. Mutta se ei ole helppoa arvioida, että kuinka paljon sitä influenssaa oikeasti on. Se, mikä me saadaan tutkittua, se on jäävuoren huippu. Koska suuri osa on kuitenkin vaikka pahakin flunssa, niin kuitenkin flunssa, joka hoidetaan kotona. Tai sitten tämmöinen pahempi kuumetauti, nuhakuume, joka menee tämmöisillä diagnoosilla, hengitystiediagnoosilla ja korvatulehdusdiagnoosilla. Se on vaan pahempi korvatulehdus. Ja näytteitä otetaan aika vähän ja varsinkin se, että ne näytteet pitäisi ottaa heti taudin alussa yleensä. Ne otetaan sitten, kun tauti ei paranikaan, ja silloin ne ei välttämättä ole enää positiivisia, vaikka olisikin influenssa. Ja sitten sairaalassakin lähetekäytäntöjä ja siellä näytteenottokäytännöt vaihtelee. Me tehtiin viime kaudella Tampereella tämmöinen tutkimus 65 vuotta täyttäneiden tamperelaisten parissa. Ihan listan mukaan katsottiin kaikki, jotka on otettu tietylle 9 osastolle yliopistosairaalassa ja kaupungin sairaalassa hatan päällä. Joko hengitystietulehduksen tai influenssaepäilyn takia, mutta myös me katsottiin laajemmin tämmöisiä yleisinfektioja ja yleisvoinnin huononemista tällä ensimmäisenä vuonna vähän nähdäksemme, mistä sitä influenssaa löytyy. Ja joka kuudennella tämmöisellä potilaalla oli influenssa. Ja jos katsottiin sitten ihan tutkimusta varten semmoiset, joilla oli hengitystietulehdus ja influenssaepäily tietyt oireet selvästi, niin joka viidennellä. Mutta vaan 60% näistä tiedettiin sen osastohoidon aikana niin, että siellä oli otettu sairaalassa se näyte. Me otettiin paljon näytteitä taikka jokaiselta ja 40% näistä potilaista oli sitten semmoisia, jotka vasta me jälkikäteen saatiin tietää, että heilläkin oli influenssa. Eli vaikka nämä eristysasiat on toki tärkeitä, mutta jokaista 6 eristettyä influenssapotilasta siellä osastoilla oli aina 4 semmoista potilasta, jota kukaan ei osannut varoa siinä mielessä tartuntamielessä. Ja varsinkin näissä jälkimmäisissä aika tyypillisesti se päädiagnoosi olikin eri. Se saattoi olla sydäninsufisienssi, keuhkoembolia, munuaistulehdus, virtsatietulehduksia, sitten ehkä flunssa lisäksi siinä, mutta et sillä niitä ei ollut niitä näytteitä otettu, kun ei ollut ajatustakaan, että heilläkin olisi sitten influenssa. Tässä sitten toinen esimerkki on tutkittu varta vasten juuri tämmöisiä tauteja, jotka mahdollisesti ja tiedetäänkin liittyvän influenssaan, eli influenssat, mutta myös keuhkokuumeet, joille influenssa altistaa, ja sitten kuumekouristus ja tämmöinen akuutti hengityksen vajavuus, jota influenssa pahimmillaan aiheuttaa. Ja hyvin tämmöinen, oliko siinä 15 influenssakautta myöskin, ja niitä oli 23 000 keskimäärin per vuosi, josta yli puolet oli 65 vuotta täyttäneillä. Mutta sitten 1700 alle 4-vuotiaalle, joka on paljon verrattuna siihen, että kaikilla näillä väli-ikävuosilla oli sitten vain 6600. Ja tässä näkee sen, että näillä lapsilla, anteeksi nyt taas, on tämmöinen aika leveä tämä vuosittainen sairaalanotto, että on nämä punaiset käyrät tässä. Käyrät vaan ihan pienen hetken kesäisin on tämmöinen matala aika, jolloin ei ole paljon sairaalakäyntejä. Mutta sitten tämä vuosi 2003-2004, jolloin oli se laaja influenssaepidemia, niin kyllä se näkyy täällä aika selvästi. Ja seuraava sitten oli tämä pandemiavuosi, joka näkyy myöskin näin selvästi näissä sairaalakäynneissä. Ja iäkkäällä 65-vuotiailla ja yli on sitten tämmöinen vähän pitempi aika, jolloin tämä sairaalaan joutuminen on matalampaa, mutta hyvin kapeasti aina juuri sitten siinä vuodenvaihteen tienoilla vähän jälkeen tulee tämmöinen isompi piikki.
Ja heillähän ei sitten tätä pandemian aikaista piikkiä näy, koska aika monet näistä iäkkäämmistä on 30-40-luvulla saanut immuniteettia tämän Espanjan taudin jälkeen, joka oli tämän meidän sika-influenssan kaukainen, mutta kuitenkin sukulainen. Varsinainen influenssadiagnoosi toki oli näillä aika pienellä osalla, mutta nämä bakteeritaudit sitten siinä vaikuttaa. No mutta vaikka ei olisikaan sitten mitään perustautia, niin influenssa koskee meitä kaikkia, koska lähes kaikilla on lähipiirissään joku, joka on altis saamaan tämmöisen vakavamman taudin alle puoli, tai joka ei ehkä itse pysty ainakaan riittävää rokotussuojaa saamaan. Alle puolivuotiaita vauvoja ei voi rokottaa, ja iäkkäämmät henkilöt, he ei hyödy ihan niin paljon kuin nuoret ja terveet siitä rokotuksesta. Tai sitten, jolla on tämän sairautensa vuoksi riski saada tauti tai saada vakava tauti, ja raskaana olevilla on oma immunologinen syynsä saada myöskin vakava, mahdollisesti sairaalaan johtava tauti. Ja tosiaan vaikka itse saisi lievän flunssan, niin kuitenkin sitten noin kahta oireista influenssaa vastaan yksi oireeton, ja he myöskin tartuttaa sitä, tai oireiden jo ennen tartunnan saamistaan, että sitä ei kovin voi välttää sitä tartuttamista. Että heillekin rokotus on siinä mielessä tärkeä. Ja raskaana oleva itse nuori terve nainen voi suojata sitä vauvaansa, paitsi raskauden aikana sairastetun influenssan ongelmilta, niin myöskin siitä, että hän saattaa niitä vasta-aineita siirtää lapselle eikä tartuta sitten pian synnytyksen jälkeen. Terveydenhuollon ammattilaisilla tietysti ihan sitten työn puolesta on oikeastaan suurimmalla osalla koko ajan tämmöisiä herkkiä potilaita ja asiakkaita. Ja siitä on selvää näyttöä, että influenssankin suhteen laumaimmuniteetti toimii. Siitä on tämmöinen hyväkin kokeellinen tutkimus tämmöisessä hyvin suljetussa uskonnollisessa yhteisössä, jossa rokotettiin lapsia ja koko yhteisön influenssamäärät laski selvästi. Terveydenhuollossa sitä on vaikeampi tutkia, siitä on näyttöä, mutta sitten on myöskin näitä viimeaikaisia tämmöisiä kokoomatutkimuksia, jossa se ei ole ollut niin selvä. Ja se on todella vaikea sen takia, koska nämä taustasairaudet siellä potilaiden kesken vaihtelee, ja suuri osa heistä on joka tapauksessa kuitenkin rokotettu, ja sitten on vierailijat ja muut potilaat, jotka siellä vaikuttaa. Sitten se vaikutus voi tulla viiveellä, että se voi olla, että se alkaa vasta se sairauskierre siitä, ja se varsinainen ongelma tulee sitten vasta monen viikon, kuukauden päästä. Ja kokeellisesti näitä on aika vaikea tutkia. Taneli kertoo näistä sitten vähän tarkemmin myöhemmin. Mä haluaisin näyttää tämmöisen kaavakuvan tästä laumaimmuniteetista. Tässä on, tämä on todella kaavakuva, ja tässä on oletus nyt, että rokote suojaa 100-prosenttisesti ja mitään luonnollista immuniteettia ei ole, joka ei nyt minkään rokotteen suhteen eikä influenssarokotteen suhteen pidä paikkaansa. Ja oletus, että jokainen tartuttaa 3, influenssassa ehkä jokainen tartuttaa 1,5. Mutta vihreät on rokottamattomia, punaiset on rokotettuja, ja kun rokottamaton joko saa taudin tai sitten on oireeton, mutta joka tapauksessa tartuttaa eteenpäin ja jokainen tartuttaa taas 3 seuraavaa, niin silloin alkaa se influenssaepidemia ja ne tautimäärät kasvaa kovasti, nopeasti, ja sitten kun he on sairastanut, niin hetken aikaa on kuitenkin tämmöinen luonnollinen immuniteetti, ja sitten se taas rupeaa hiipumaan. Sitten taas kun rokotettu on siinä tartuttavan vieressä, niin hän ei saa tautia eikä levitä sitä eteenpäin. Täällä oli epidemia myöskin alkamassa, mutta sitten kun on tämmöinen isompi porukka, perhe tai osasto, jossa on paljon rokotettuja, niin siellä sitten keskellä tämä vastasyntynyt vauva taikka leukemiapotilas tai kuka tahansa iäkäs sairas potilas tai perheenjäsen tai sukulainen tai tuttava säilyy turvassa eikä saa tartuntaa, koska sitä ei ympäristössä ole. Hämmentää, kun yleensä on totuttu, että rokotteiden teho on siellä lähellä 100% ja pysyy samanlaisena vuodesta toiseen ja maasta toiseen. Ja tämä influenssarokote on vaikea selittää, että vaikka ne luvut vaihtelee ihan valtavasti ja on paljon matalampia, että miksi se on silti todella semmoinen, joka täytyisi ottaa vakavasti.
Anteeksi. Oleellista tietysti on se, että kun näitä on useita viruksia, joista eri virukset kiertää eri vuosina, samana vuonnakin peräkkäin ja eri alueilla. Me ei voida kovin toisten maiden tietoja käyttää, koska siellä saattaa kiertää eri virukset. Ja se riippuu tietysti ihan siitä, että miten vastaava se sitten on sen rokoteviruksen kanssa. Sitten kun nämä kaikissa kohderyhmissä näiden sairauksien takia ja sitten myöskin sen infektiopaineen takia ja laumaimmuniteetin takia on erilainen, niin ne täytyisi kaikki tietää ennen kuin oikein voi tulkita sitä rokotteen tehoa. Myöskin eri maissa on hyvinkin erilaisia rokotteita käytössä ja tutkimusasetelmat erilaisia. Että vaikka paljon me joudutaan niin kuin ihan paikallisesti ja Suomessakin itse tutkimaan, mitä täällä meillä tapahtuu. Ja meillähän on tämä ainutlaatuinen mahdollisuus, lähes maailmanlaajuisesti ainutlaatuinen, että meillä on nämä upeat rekisterit. Me on lopulta monen työn, vuoden työn jälkeen saatu rokosterekisteri, joka kattaa nyt julkisessa terveydenhuollossa annetut influenssarokotteet, eli pienten lasten ja iäkkäiden lähes kaikki. Ja tartuntatautirekisteri, johon tulee kaikkiissa laboratorioissa todetut positiiviset influenssanäytteet, ja sitten nämä avohilmo ja hilmo, josta saadaan käyntitietoa diagnooseista. Tiedetään väestörekisteristä, kuinka paljon maassa on väkeä ja syntymärekisteristä ja näistä hilmoista, näitä taustatietojakin sitten, kun niitä päästään tässä nyt hyvin testaamaan, niin se on nyt semmoinen meidän päätutkimuslinja, koska se on nopea ja aika edullinen. Mutta me on nyt tehty, mainitsin jo tuon Tampereen tutkimuksen, mitä tehtiin viime kaudella ja jatketaan tällä kaudella. Tämmöinen tapausverrokkitutkimus on yleinen kliininen tutkimus ja sitten tämmöinen havainnoiva, jossa seurataan rokotettuja rokottamattomia ja katsotaan, tuleeko tautia, josta on hyvä esimerkki ne Turun lapsitutkimukset, mitä on tehty. Nämä rokotteet, mitkä meillä on tuossa keskellä, on tämä varsinainen influenssavirus ja tämä meidän tuleva Influvac, joka on nyt kaikille sama, niin siinä on vaan tämmöisiä, pelkästään nämä pinta-antigeenit, hemagglutiniini ja neuraminidaasi, hyvin puhdistettuna. Muutaman viime kauden rokote oli aika samanlainen, mutta siinä oli pikkusen enemmän palasia siitä kokonaisesta tapetusta viruksesta, mutta ihan tämmöisiä palasia. Sitten tämä lasten nenäsumuten rokote, joka 2-vuotiaalle tarjotaan kansallisessa ohjelmassa, niin se on vähän erilainen. Se on aika lailla samanlainen kokonaisuus kuin tuo virus, oikea viruskin, mutta se on heikennetty niin, että se ei pysty tautia aiheuttamaan. Ja siinä on se hyvä puoli, että se siinä limakalvolla aiheuttaa sitä immuniteettia ja siinä on se neljäskin rokote. Tässä on vain 3 rokotetta, eli 2 A:ta ja 1 B ja nenäsumutteessa on 2 B:tä. Tälle tulevalle kaudelle nyt tämä sikainfluenssavirus on edelleenkin ennallaan. Se on hyvin vähän muuttunut tässä 10 kohta vuodessa, mutta nämä H3N2 ja B on nyt vaihdettu. Tämä rokotuskattavuus meillä on lapsilla, se on nyt pikkuhiljaa ollut tässä nousussa, että 24% on nyt tänä vuonna, mutta matalahko kuitenkin ja yli 65-vuotiaiden se on hyvin pysynyt tuossa 40% molemmilla puolilla. Markku jo näyttikin tämän epidemiakäyrän, mutta sen verran lisää, että viime kaudellahan 80% näistä influenssista kaikista oli tämän niin sanotun sikainfluenssaviruksen aiheuttamia, joka oli siis hyvin rokotteeseen vastaava. 7% oli sitä toista aata, joka myöskin olisi ollut hyvin siinä rokotteeseen vastaava, mutta sitä oli siis vähän. Ja sen sijaan toi B, jota oli 15%, niin kaikki oli juurikin sitä vähän väärää linjaa, että siitä ei ollut sitten oikein odotettavassa hyvää hyötyä. Ihan alustavasti tästä meidän Tampereen tutkimuksesta me saatiin ihan yllättävän hyväkin sitten tämä rokotusteho 70%. Ja varsinkin kun se jaettiin sitten tähän sikainfluenssaan ja B:hen, niin se sikainfluenssaan se oli se rokotusteho tässä tutkimuksessa oikein hyvä ja B-suhteen sitä ei ollut. Vaikka tämä on miinusmerkkinen, ei se tarkoita, että se aiheutti B:tä, koska tämä luottamusväli on reilusti alle 0-100, eli se on ihan sattumaa, mitä sieltä on tullut siltä väliltä, mutta ei siinä tehoa nyt näyttäisi hyvin olevan. Sitten kun tässä me ollaan tämmöisessä EU-tutkimuksessa
samanlainen tehdään 10 maassa ja siinä sitten yritetään selvitellä näitä kaikkia tekijöitä, mitkä nyt vaikuttaa näihin erilaisiin tuloksiin. Ja siinä kun nyt on ikä ja ajankohta huomioon otettu, niin ne vähän nousi siitä vielä. Sitten tämä meidän varsinainen tämä rekisteritutkimus myöskin täältä viime kaudelta, niin ikääntyvillä siinä oli kokonaisteho 50, influenssaa suhteen 54 ja myöskin B-tä kohtaan vähän. Ja sekään ei ole harvinaista, koska nämä, ilmeisesti nämä B-rokotteet kuitenkin pikkusen ristireagoi myöskin niiden eri linjan B-virusten kanssa paremmin kuin ne A-t. Lapsilla oli myöskin 50% vähän parempi toi A, ja heillä ei näkynyt tässä kokonaistehossa B-tä vastaan. Mutta sitten kun katsottiin, 2-vuotiaille tarjottiin tätä elävää heikennettyä ja pistosrokotusta. Ja siinä pistosrokotuksella nyt oli vähän parempi teho A-ta vastaan, mutta ihan tuommoinen kohtalainen myöskin tällä elävällä, ja tässä näkee nyt ehkä sen, että siellä oli se toinenkin B-rokotteessa, koska sillä löydettiin ihan hyvä teho sitä B-Victoria-virusta vastaan, jota ei pistosrokotuksella huomattu. Me ollaan nyt vuodesta 2012 seurattu tätä näistä rekistereistä, ja aika tasaisena pysynyt nämä lasten rokotustehot. Tässä on myöskin sen influenssadiagnoosit tämän laboratoriossa varmistetun tartuntatautirekisteristä katsotun mukaan. Ja iäkkäimmillä vähän huonommin näkyy selvästi viime kaudella, kun H3N2 oli valtavirus, ja se virus ei vastannut sitä rokotevirusta hyvin, ja sitten taas tänä vuonna nyt on ollut hyvä, ja iäkkäillä tyypillisesti tämä sika-influenssa teho on ehkä siitä vanhasta immuniteetista johtuen tai mistä. Mutta silloin, kun vaikka nämä teholuvut ei ole lähelläkään 90%, silloin kun tauti on yleinen, 500 000 sairastuu ja lisäksi ne 250 000, jotka tartuttaa muuten vaan. Eli 10% aikuisista ja 20% lapsista, 10% kaikista, niin silloin ne on, vaikka puoletkin niistä vaan estettäisiin, niin se on ihan valtava määrä kuumepäiviä, antibioottikuureja, töistä poissaoloa, sairaalapäiviä, tehohoitopäiviä ja ihan rahaakin. Ainakin alle 13-vuotiailla on tutkitusti ihan rahallista hyötyä siitä rokottamisesta, koska rokote on halpa ja nämä kuitenkin on aika kalliita nämä hoidot sitten, kun, varsinkin kun joudutaan tehokkaampiin, että sillä voitaisiin tehdä muuta hyvää. Ja vaikka se nyt ei kokonaan sitten estäisi tautia, niin todennäköisemmin kuitenkin lieventää sen semmoiseksi tavallisemmaksi, siedettävämmäksi ja estää sitä tartuntavuutta. Influenssarokotehan on ollut hyvin samanlaisena käytössä vuosikausia, vuosikymmeniä ja varsinkin niitä annoksia, että kun lapsia rokotetaan se 60 000 syntymäkohortti muutaman kerran, niin näitä kuitenkin pitkään on jo annettu yli 1 000 000 rokotetta Suomessakin joka vuosi ja ympäri maailmaa miljoonia. Eikä näissä ole mitään suuria turvallisuusmurheita. Et tässä nyt on ihan esimerkki viime kaudesta, että noin yli 1 000 000 rokotetusta 144 tämmöistä haittaepäilyä, jossa sitten ei todellakaan vielä ole tutkittu, että kuinka moni niistä todella sitten oli sen rokotteen aiheuttamia. Ja niistä 20 oli niin sanotusti vakavaa, ja vakavaksi aina katsotaan, jos joutuu sairaala seurantaan vaikka vaan lyhyeksikin aikaa. Ja allergioita oli aika paljon ja näistä sairaalassa hoidetuista 4 tämmöistä vakavampaa tai vakavamman kaltaista, mutta aika paljon sitten oli näissä muissa ihan tätä odotettua, että influenssarokotehan sen vaikutusmekanisminsa vuoksi aiheuttaa aika tyypillisesti sen käsivarren kivun ja myöskin vähän semmoisen yleisoireet, jotka menee nopeasti ohi. Nenäsumuten rokotetta annettiin paljon vähemmän ja niitä ei ollut kuin 7, josta ensin 1 oli kuume ja epileptinen kohtaus, joka johti sairaalaan, ja sitten oli tämmöistä nokkosrokkoa ja nuhayskää. No sitten
sitten tämmöinen oikein sitkeä ajatus, että siitä rokotteesta nyt tulee flunssa ja tulee infektiokierre. Ja näitte, kuinka pieniä palasia siinä rokotteessa on siitä viruksesta. Se on siis tapettu ja pilkottu ja se ei voi aiheuttaa tautia, mihin tarvitaan se elävä rokote, joka lisääntyy ja aktiivisesti tuhoaa sitä kudosta. Mutta se, mikä on toinen syy, mikä voi ehkä aiheuttaa tämmöistä ajatusta, on se, että kun sen rokotteen mekanismi on, tarkoituskin on, että se ikään kuin huijaa elimistöä luulemaan, että influenssavirus iski, ja elimistö reagoi siihen sitä vastustuskykyä muodostaessaan vähän samalla lailla kuin oikeaankin virukseen, että siitä voi tulla se kuume ja päänsärky, jomotus, tämmöinen pieni flunssan tunne, joka tosin menee kyllä nopeasti ohi. Mutta sitten se, että kun me annetaan rokotteet aina syystalvella, me ei voida rokottaa toukokuussa, koska ei ole tautia, se ei kestä se immuniteetti tarpeeksi kauan. Ja juuri silloin nämä kaikki 200 muutakin flunssavirusta, tavallista hengitystietulevirusta, on alkanut sen kiertonsa ja on siinä elinvoimaisimmillaan. Ja semmoinen henkilö, joka on altis saamaan kierteen, niin se saa sen tyypillisimmin juuri tähän aikaan. Aika harva enää toukokuussa ehtii saada kovin pitkää kierrettä, koska sitten tulee jo kesä. Sitä ajallista yhteyttä ei voi välttää, ja toki siinä helposti tulee sen ajatus, että nyt se sitten johtui siitä, kun se alkoi samoihin aikoihin. Tämmöinen asia, joka nyt on ehkä hyvä mainita, että kun mietitään sitä, että onko se nyt hyvä joka vuosi rokottaa. Ja nyt taas on vähän otettu tämmöinen vanha jo vuosikymmeniä aina silloin tällöin mietitty asia, että joskus näyttää siltä, että jos on edellisvuonna tai edeltävinä vuosina rokotettu, niin se rokotteen teho ei ehkä olekaan ihan niin hyvä kuin semmoisella, jota ei ole rokotettu aikaisemmin. Ja se on kyllä ihan toistuvissa tutkimuksissa todettu, mutta ei kaikissa, ja joissakin jopa päinvastoin saattaa se edellisvuodenkin rokotteen teho vaikuttaa joskus vielä seuraavanakin vuonna. Ja tätä on nyt sen verran mietitty, että siinä tämmöinen todennäköisin hypoteesi on semmoinen, että se riippuu siitä, kuinka paljon se virus on muuttunut, kuinka paljon se rokote on muuttunut, että ne immuniteetit vähän saattaa siinä jotenkin häiritä toisiaan jossain tilanteessa. Ja tätä tutkitaan nyt lisää, mutta toistaiseksi näissä tutkimuksissa kuitenkin valtaosassa aina on se valtaosa, tai sanotaan, että kun se rokote tarvitaan joka vuosi, eikä koskaan tiedä, mikä vuosi se sieltä olisi sitten semmoinen, jonka voisi jättää väliin. Se kokonaistauti sitten näinä kaikkina vuosina, niin se on kuitenkin aina rokottamattomilla lähes aina suurempi kuin sitten, vaikka se pikkusen se teho vaihteliskin siinä. Mutta siitä tulee sitten lisää tietoa. Ja nyt ihan viime aikoina on tullut vähän tämmöinen nyt uudenlainen keskustelu, kun tätä on nostettu keskusteluun ja toki sitten tulee vähän tämmöistä ikävääkin ajatusta, että nyt niin kuin tämä on pakko ottaa tämä rokote. Ja sitähän me ei ainakaan THL:ssä toivota. Meidän rokotusohjelma on toiminut aivan loistavasti ilman pakkoa vuosikymmenet toisin kuin monessa muussa maassa. Meillä on hyvin koulutettu väestö, joka on ymmärtänyt ainakin niin kauan, kun ne taudit kiersi ja tarinat perheissä siitä, mitä tapahtuu, kun sairastuu. Että sehän on nyt ikävä, hyvä ja huono, että meillä niitä tarinoita ei enää ole ja ihmiset ei oikein tahdo uskoa enää, että tauteja on olemassa ja tulee takaisin. Mutta tärkeintä olisi se, että meillä olisi tietoa, oikeaa tietoa sen taudin sekä vakavuudesta, yleensä näiden jälkitautien vakavuudesta ja sitten yleisyydestä. Ja sitten, että voi punnita näitä todennäköisyyksiä, että mikä on sen rokotteen hyöty ja mikä se mahdollinen teoreettinen riski per kuinka monta 100 000 tai miljoonaa rokotusta ja että kumpi on sitten oikeasti tärkeämpi. Ja ihan myöskin tämä avoin keskustelu on nyt kyllä tärkeää, että toisaalta se, että mikä on ihmisten oma oikeus ja sitten se, että mikä on vastuu sitten kuitenkin sen ihan vieressä olevan naapurin ja naapurin lapsen ja oman lapsen ja siskon lapsen ja iäkkään vanhuksen ja kaikkien kassajonossa seisovien ihmisten suhteen. Ja tietysti tämä potilasturvallisuus on nyt sitten uusi asia, josta Taneli puhuu enemmän. Viimeiseksi ajattelin esittää terveisiä Tampereelta, kun tässä on nyt mainittu nämä Enokki-videot. Mä katson
Mutta taitaa olla niin, että on aika mennyt niin pitkälle, että on parempi keskustella. Nämä on nyt ihan YouTubessa kaikkien nähtävissä. Google löytää ihan sanalla Eenokki jo kakkosena. Ne on niin suosittuja ollut, että siinä on tämmöistä keskustelua näistä ajatuksista. Ja sitten infektiotautilääkäri Reetta Huttunen vastaa sitten, että mitä hän on mieltä näistä. Kiitos.